kanssa, niin joo, lämpimästi tervetuloa Martin myös mukaan, ja Kiitos. sieltä tulee vielä lisää porukkaa, niin puhutaan luonnosta tänään. Mulla on muutama Vain tehtävä ja yksi. kysymys. Joo, koska minä olen merimies, nyt olen vaivalla ja internet ei ole tosi hyvä, siksi voi katkaisi joskus. Okei, sitten vaan tulet uudestaan. Joo. Joo. Joo, okei. Joo, missä päin maailmaa sinä olet nyt? Me yleensä olemme Itämerellä ja nyt olemme tosi lähellä Åland saari. Joo, Ahvenanmaa suomeksi. Ei, Eikö Ahvenanmaa, toinen Åland? Åland. Åland, joo, okei. Joo. Koska se on lähellä Malmosta. Okei, joo. Eli se on sitten ihan oikea Åland. Joo. Joo. No niin, joo. Onko siellä myrskyä? Aha, Martin lähti sieltä saman tien. Joo. Hei Mila ja Remia, tervetuloa mukaan. Kiitos, Kiitos. Jose. Joo. Onko ollut hyvä viikko teillä? Millä fiiliksellä viikonloppu alkaa? Onko teillä vapaa viikonloppu? Ja mä olen nyt Etelä-Intiassa mun perheen kanssa. Tulen Etelä-Intian Joo. viime viikolla. Okei, joo. Joo. Onko sulla vapaa päivä tänään? Joo. Joo. Mä valmistuin mennään Suomeen. Onneksi on maaliskuussa. Okei, joo. Ja menitkö sä siksi tapaamaan sun vanhempia nyt? Joo. Okei. No niin, sitten on isot muutokset sinulla. Joo. Joo. Joo, ja Mila, onko Moi, Otelio. joo, oletko ensi viikolla lakossa? Joo. Joo. Joo, tämä on vähän tällaista aikaa nyt. Joo, mä kuulin, että ensi viikolla keskiviikko on myös lakko. Joo, ja jossakin on 2 päivää, jossakin on 1 päivää. Ja onko Joo. sulla, tiedätkö sinä, oletko 1 vai 2 päivää? En tiedä, en tiedä vielä, Joo, joo. okei. Okay. No niin, se selviää sitten varmasti. Ja toivottavasti neuvottelut menee hyvin ja ei tarvitse jäädä lakkoon, Joo, mutta katsotaan. mutta hyvä fiilis, kun viikon loppuna tulee. Niin, ihanaa. Ja ainakin tänään täällä Turussa oli ihana aurinko. Joo. Tuntuu ihan keväältä, vaikka vähän on kylmä. Joo, sama. Joo. Kylmä, joo, tässä, joo. Hyvä. Mutta nyt me tehdään pari tehtävää. Ensin otetaan tästä kertomisen tehtäviä ja sitten katsotaan pikkusen sanoja, selitetään sanoja ja katsotaan mitä muuta meillä on tänään mahdollista tehdä tällä porukalla. Voit katsoa nyt tuota aihetta. Mä en ota teiltä kellosta aikaa, mutta about semmoinen 1 minuutti, 1,5 minuuttia. Ja mä haluaisin teiltä kaikilta pienen puheenvuoron luonnon suojelusta. Ihan vapaasti saat kertoa, mitä sä ajattelet. Mitä sä ajattelet luonnon suojelusta ja mitä ideoita sulla on, että voi suojella luontoa ja sitten onko sulla jotakin sellaisia arkirutiineja, miten sä voit suojella luontoa sun omassa elämässä. Nyt mä katson, tulikohan Polina tuli myös. Moi Polina. Onko Polina siellä myös?
Joo, moi. Moi, mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. Joo, tervetuloa. Anteeksi, minä myöhässä. Joo. Se on vaikea perjantaina kotona, paljon Joo. ihmisiä. Joo, anteeksi, on vähän huono aika ehkä monelle, mutta tällä viikolla näin. Otetaan ensi viikolla sitten taas ihan normaali aika torstaina. Ensi viikolla olen torstaina illalla kotona taas normaalisti. Joo, hei, joo, kuka vaan on valmis, jos joku on nopea ja haluaa aloittaa, sano hep ja saat alkaa puhua saman tien. Ajattele rauhassa sun puheenvuoroja. Kuka voi puhua, niin nyt on aika. Voit miettiä kyllä hetken aikaa, mitä haluat sanoa tästä aiheesta. Onko tämä luonnonsuojelusta on nature protection? Or... Joo, kyllä, Okay, kyllä. joo, mä voin No niin. puhua lyhyt. Mielestäni, että voin suojaa luonnossa, kun ei laita roskia ympärillä. Joo. Laitan ruski, mitä minne, missä laitetaan oikea paikka, joo. Ja esimerkiksi ja laitan bio, kun se on bio. Ja sitten ja kautta ostavallinen, esimerkiksi iso aine. Joo. Ja ei leikkaa puuta tai puussa. Joo. Joo, onko se niinku leikkaa puuta? Se Leikata. on little bit small, mutta jos sä kaadat, cut fully, Cut. Ja tarkoitat don't sitä, cut. joo. Joo. Ja Joo, ei en. ole leikata, koska Joo, joo. koska sä voit leikata, mutta sit sä otat Mutta vähän. Niinku joo. esimerkiksi tästä vaikka yksi Joo. oksa, niin sit se on Niin, joo. leikata. Joo, en Joo. kaada puita. En kaada, okei. Okay. Koska siellä on tapa toi Filippiiniltä, että ihmiset kaatoi puuta, kun myrsky. Mikä myrsky? Taipun. I forgot jo. Mä unohdin, mitä taipun. Taifuni. Jo taifuni tulee. Paljon Joo. vettä tulee. Joo. Flood will come, joo. Koska ei ole paljon puuta metsässä. Joo. Joo, niin eli onko se niin, että ne puut, jos puita olisi, niin puut suojelevat metsää? Joo. Okei, joo. Hyvä, kiitos. Kiitos. Joo, Remia avasi mikrofonin. Oletko Remia seuraava? Mä yritän. Ole hyvä. Mitä ajattelet luonnon suojelumista? Mielestäni luontoa tulee suojella, koska me riippumme kaikessa luonnosta. Jos tuhoamme luonnon, emme voi
emme voi emme voi selvittyä. We cannot survive. Minä teetän pieni vinkkejä suojella luonto. Ensimmäisesti minä kerätä muovi jätteitä erilaisia ampäärillä. Keitän erilaisia jätteitä eri ampäärillä. Esimerkiksi muovin rosket on punainen ambarilla. Ja viheriä on ruoka jäteille. Ja kelteinen on myrkkyläiset jäteille. Joo. Myös mielestäni minun joutuu suojella metsä. Joo. Joo, toi on hyvä vinkki ja aika kiva. Mä voisin ottaa sinulta tämän vinkin, ja koska se on aina niin kuin, jos nopeasti laitat jotakin roskia, niin se voisi helpottaa sitä lajittelua, jos olisi vihreä koodivärit aina erilaisille jätteille. Se on hyvä idea. On Joo. sairaalassa me teitämme sama vinkkejä. Joo. Sairaalassa on käytössä nämä vinkit. Joo, okei. Hyvä. Hienoa. Kiitos. Me voidaan oppia uusia ideoita yhdessä. Kuka on seuraava? Kuka kertoo? Kiitoksia Remialle. Joo. Onko Minä taho? en tule. Joo, mä odotan, kuka puhuu seuraavaksi. Onko taho? Onko? Onko sulla idea valmiina? Selin. Joo, mä voin yrittää. Mutta mun mielestä ihmiset voi olla vähän lyhytnäköisiä luonnon suojelemisen suhteen. Ja nyt minunkin pitää tunnustaa, että esimerkiksi mä en aina muista kierrättää. Mä yritän, mutta en aina muista sitä. Valitettavasti eli tämä kierrättäminen ei ole vielä löytänyt paikkaansa meidän kulttuurissa, ainakin laajasti. Kyllä se paranee, eli vähän vähältä, mutta joo. Ja mä yritän toimia ympäristöystävällisesti esimerkiksi veden kannalta, koska mun mielestä on erittäin tärkeää säästää vettä, tai ainakin käyttää sitä kohtuullisesti. Esimerkiksi tiskatessa ei anneta tai ei anna, en anna veden juosta ihan turhaan, tai kun käyn suihkussa
kun esimerkiksi käytän sampoota tai jotain, niin silloin mä laitan veden pois päältä. Niin, ainakin niihin mä kiinnitän enemmän huomiota. Joo. Onko Turkissa, onko se vesi kallista? Onko se iso vesilasku tai onko se mahdollista, että vesi loppuu joskus? Joo, se on kallista, erityisesti Istanbulissa, kun täällä asuu paljon, paljon väkeä. Se on kallista täällä. Ja jos ei saada paljon vettä, niin kuin tänä vuonna, ja eikä Joo. satanut mitään luntaa, niin Joo. vesi on vaikea löytää jossakin vaiheessa. Eli siihen pitää, eli sen kannalta pitää olla varovainen. Pitää olla tarkka tai pitää olla varovainen. Joo. Joo, ja sä sanot hyvin, että pitää kiinnittää huomiota siihen erityisesti. Joo. Mä muistan, siitä on nyt jo aikaa, kun asuin isossa vanhassa omakotitalossa ja meillä oli monta ihmistä asui samassa talossa, 6 ihmistä käytti samaa suihkua, niin meillä oli semmoinen pieni munakello ja sitten kaikilla oli aika 3 minuuttia tai 4 minuuttia, se vähän riippui siitä, että kuka saa käyttää suihkua. Ja normaalisti minä olin aina se viimeinen, joka meni viimeiseksi suihkuun, niin sitten mulla oli aina kylmää vettä vain. Eli jos se on tällainen tilanne, että sä, niin kun, se on ihan practical, se on niin kun sellainen, että sun täytyy huolehtia jostakin asiasta, se on tosi helppo muistaa. Mutta sitten jos kaikki toimii ja ei ole kallista, ja, niin sitten se on paljon vaikeampi myös kiinnittää huomiota. Et se on... Joo, mutta pikkuhiljaa varmasti käytännöt tulee kaikkiin maihin, mutta se on myöskin kriisialueilla, niin ei siellä ole aikaa miettiä sitä, että mihin roskikseen laitetaan tavarat, että se on, se vaihtelee. Ja tämä vidin, puhutaan suikkuun, sykus, vini suikkuun. Tämä on mun probleema, koska mä en voi suikun vain 10 minuuttia. Joo. Mä suikun pitkä minun aika. Niin, joo. Joo. Joo, se on, jos on, jos se, se on sellainen lämmitin tai semmoinen paikka, niin meillä oli, jos minä muistan oikein, meillä oli 200 litraa se, niin se oli liian pieni 6 ihmiselle. Että jos on oikein iso vesisäiliö, niin sitten vettä riittää kaikille. Joo, kyllä. Hyvä, kiitos Selinille. Tao onkin poissa hetken aikaa, se on sitten varmaan. Joo, nyt olen. Nyt on täällä, oletko valmis puhumaan? Joo. Joo, joo, ole olen hyvä. Valmis puhumaan. Mistä? Anteeksi, mikä se on? Luonnonsuojelusta. Luonnonsuojelusta. Luonnonsuojelusta en tiedä paljon. Luonnonsuojelusta, koska minusta minä olen sellainen ihminen, joka seuraa luontoa. Se luonnonsuojelusta yleisesti puhuttaa yleisestä luonnosta, mutta minä enemmän keskityn omaan luontooni tai sen ihmisen luontoon. Tai tarkoitan sitä, että luonnollisesti minä seuraan luontoa, sitä minä en aja autoa enkä tee mitään vahingoa luonnolle. Minä elän myös yksinkertaisesti, sillä se luonnonsuhteensa minulla ei ole mitään ajatuksia, ei ajatele paljon sitä, mutta enemmän minä ajattelen ihmisen luonnosta. Joo. Ihminen kuuluu, ihminen on yksi luonnosta, ihminen on itsen luonto. Ja sitten minä haluaisin tutustua omaan luontooni. Ja sitten se muu kautta minä tutustuin ihmiseen lajena.
Eli Joo. tarkoitatko sitä, että luonnon kautta sä tutustut myös itseesi vai? Luonnollisesti yleisesti me puhutaan tämä ulkopuolisesta luonnosta, mutta koska minä olen elänyt yksinkertaisesti, minulla ei ole mitään ajatuksia siitä ulkopuolisesta luonnosta. Minä enemmän ajatuksia siitä omasta luonnosta, koska minä olen yksin luontoa. Minä ihmisenä, minä olen yksi ihmisestä. Ja sitten minä haluaisin omaa kautta tutustua ihmisen luontoon. Se tarkoittaa, mitä on ihminen, mitä ihminen ajattelee, millä tavalla ihminen ajattelee ja miten se mieli muodostuu, miten se mieli tuli ja miten ihminen käyttäytyy luonnossa tai ihminen, miten käyttäytyy toisen kohtaan. Ihminen, miten se ihminen Joo. muodostuu Joo. sillä tavalla. Se tarkoittaa sitä, joo, minä tämä puhun luonnonsuojelusta, semmoinen enemmän Joo. ihmisen luonnonsuojelusta. Ihminen Joo, mutta pitää suojella kyllä. omaa luontoa. Joo, voi sanoa. Ja sähän, jos sä tavallaan ajattelet itseäsi osana luontoa, niin sähän varmaan automaattisesti suojelet sitä, koska sä et halua mitään pahaa itsellesi. Ja jos sä elät yksinkertaisesti, et käytä autoa, eli käytät julkisia tai julkista liikennettä ja pyrit siihen, että et vahingoita luontoa, niin silloinhan se on sun tapa suojella luontoa. Eli, ja haluat, mä kirjoitin tähän nyt näin, että haluan itseni kautta tutustua ihmisen luontoon, mieleen ja käyttäytymiseen, ja sitten se Joo. ihminen on osa luontoa, niin Joo, en tiedä, onko se hyvin sanottu, sitä voi vielä miettiä lisää, mutta kirjoitin nyt näin. joo. Joo, hyvä. Yksi, Kiitos. 5 minuuttia, joo. Kiitos. Joo. Ja Martin pääsi takaisin linjoille. Martin, sä voit katsoa, me puhutaan nyt luonnonsuojelusta ja mä annan sulle kohta puheenvuoron, mutta annetaan ensin Polinalle. Polina on ehtinyt vähän ajatella, niin Polina, jos sä kerrot ensin, niin Martin voit vähän aikaa ajatella. Onko Polina siellä? Pystytkö puhumaan? Ehkä ei. Joo. Jos Polina ei voi puhua, niin haluatko sä Martin kommentoida, että onko sulla ajatuksia luonnonsuojelusta? Suojeletko sä luontoa jollakin tavalla? Joo, kyllä. Minä yritän suojaa luontoa, koska se on paikka, missä me asumme. Jos ei ole luontoa, ei ole mitään. Meidän täytyy säästää luontoa meille ja lapsillemme. Onko sulla jotain konkreettisia asioita, mitä sä teet? Ensin minä laitan roskipussissa. En heitä joku pakkaukset auton Ikkunasta ulos. ikkunasta, joo, kyllä, kyllä. Joo. Ja me myös kotona me kertämme meidän roski erikseen. Siksi me laitamme, se voi kertaa, se voi, it can be recycled. Joo, kierrätämme. Joo. Eli lajitella on niin se separation ja sitten kierrätämme, recycling. Kierrätämme. Joo. Joo, kyllä. Joo, tykkäätkö sä olla luonnossa silloin, kun sulla on vapaata? Vietätkö aikaa luonnossa? Ai, kyllä. Kyllä, Joo. minä vien aika paljon aikaa luonnossa ja minä ja meidän perheeni rakastamme mennä luonnossa grillaamaan ja kävelemään.
Suomessa on tosi hauska paikkoja, missä voi Suomessa on grillata paljon. ja sitten voi uida ja kävellä luonnossa. Kyllä. Ja monet paikat on myös sillä tavalla organisoitu, että sinne esimerkiksi kaupungit tuovat jotakin, vaikka puita valmiiksi, että ei Joo. tarvitse rikkoa mitään, että se on ihan kiva. Joo, hyvä, kiitos. Joo. No, sit mä laitan teille tällaisen, mä en tiedä kuinka hyvin tämä näkyy, mutta täällä on sanoja metsästä. Muutama sana ja voit valita täältä nyt yhden sanan ja kertoa jotakin tästä sanasta. Ehkä Mila, sä voit aloittaa ja ota ihan mikä vaan näistä sanoista. Sä voit selittää, mitä sä ymmärrät, mitä tämä sana tarkoittaa, tai sitten sä voit tehdä jonkun esimerkiksi yhden lauseen, jossa sä käytät tätä sanaa. Minkä sanan valitset? Okay. Löytyykö sieltä joku kiva? Metsänhoito. Joo, metsänhoito. Mitä sä haluat sanoa metsänhoidosta? Joo, ja se tarkoittaa metsän metsän hoitan huolellisesti. Joo. Ja kun esimerkiksi voiko kerron esimerkiksi ja esimerkki. Joo, mielellään. Ja mitä mä teen, hoitan metsän. Joo. Okei, okay, ja mä voin metsää, mä voin hoitaa metsän, kun mä, onko oikein? I'm not sure, yeah. Yeah. Sano ensin koko lause, niin mä sanon sitten. Joo, it's like I want to give an example, how can I take care? Joo, joo, joo. Joo, is that correct? Hoito, like take care. Hoito or maintain? Joo, hoitaa, take care. Maintenance, yeah, take care, yeah. Mä voin hoitaa metsää, kun esimerkki, mä kasvaa puu. Joo. Joo. Ja sitten minä en laita ruskia metsän ompariin. Minä en laita roskia metsään. Joo, Joo, minä, okei. joo, minä en laita ruskia. Joo. Joo. Ja sitten Kyllä. että se on pitää hoitaa mitä eläimiä metsässä. The animals also there. Yeah. Niin, joo. Tai... Ei ville, not the wild, ei ville eläimiä, mutta Niin, ei ehkä tarvitse hoitaa joo. villieläimiä, mutta ehkä, niin, ehkä huolehtia siitä, että ei aiheuta vahinkoa niille. Joo. Ja Joo. toi metsänhoito on myös ammatti, eli on sellaisia Ah, okei, ihmisiä, joo. jotka voivat, esimerkiksi he voivat kaataa puita, mutta heillä voi olla Niin, joo. suunnitelma siihen, kasvattavat ja hoitavat, ja että se on tavallaan sellaista viisasta metsänhoitoa. Okei, Tällainen joo. privaatti-ihminen voi hoitaa omalla tavallaansa, ja sitten on ammattilaiset, jotka hoitavat metsää. Okei, joo, okei, Joo. joo. Mutta hyvä. Joo. Kiitos. Kiitos, Kiitos, joo. Mila. Ja Kiitos. Sitten ehkä Remia. Onko tässä joku sana, josta haluat kertoa?
Mä en tiedä paljon sanoja, mutta muistometsä, yritän muistometsä. No joo, se voi olla sellainen, mitä sä voit ainakin arvata, mitä se voisi tarkoittaa. Onko se metsä on minun kotimassa? Joo. muistometsä, minun muistometsä on Dillissä. Se on pieni, mutta kaunis metsä. Se on puhdas ja siinä on paljon lintuja ja eläimiä. Tärkeintä on, että tämä metsä on lähellä Dilli kaupunkia. Yleensä voimme näyttää lintu rikkin kukko. Riikin kukkoja, okei. Riikin kukko. Okei. Joo. Yleensä menen metsään mun perheen kanssa. Se on lähellä kansallispuistossa. Kansallispuistoa. Puistoa. Joo, se voi siis olla niin, että toi kun sä sanoit, että kansallispuisto, niin muistometsä on joku sellainen spesiaali metsä. Se voi olla ehkä privaatti-ihmisen muistometsä, mikä on tärkeä sinulle itselle. Mä katson, että löytyykö täältä, löytyisikö täältä kuvia muistometsästä. Nämä on ehkä sellaisia, niin kuin, tämä on niin kuin heritage, se on niin kuin perintömetsä tai sellainen joku, tuossa on Saimi Korpelan muistometsä, se voi saada jonkun ihmisen nimen joku metsä. Että tuossa on esimerkiksi, tämä on niin kuin joku metsä, katsotaan vaikka Wikipediasta, tässä on tällainen Arppen muistometsä, niin se on sellainen suojeltu, protected paikka. Ja se voi olla ehkä privaatti henkilön muistometsä, niin kuin tässä jonkun tietyn ihmisen. Eli tosi hyvin sulla oli idea, mitä sä lähdet kertomaan siitä. Se oli niin kuin, se on sinulle tärkeä metsä, eikö vaan? Mutta sitten jos se on luonnonsuojelualueen metsä, niin sitten se voi olla myös vähän samantyyppinen kuin sellainen metsä, joka on tärkeä jostakin syystä. Joo. Hyvä, kiitos. No, sit katsotaan. Joo. Okei, Polina ei ehkä, sano Polina, jos sä voit puhua. Onko? Joo, nyt. Okei, joo, nyt voit joo, puhua. Haluatko valita joo. Sinun sanan? Metsän eläin. Joo. Hyvä. Joo, se on eläimet, joka asuu metsässä. Esimerkiksi se on sisu, kettu, jänis tai karhu, peura ja monta lintuja, metsälintuja.
Onko sulla joku suosikki Joo. metsän eläin? En tiedä. Kettu voi olla. Joo. ja lintu esimerkiksi kurkki. Se on vesilintu, mutta se tekee pesu metsässä, suossa, suossa, ei Joo, suolla. suolle. Joo. Suolla, Joo, joo. se on komea lintu, tosi pitkät jalat ja Joo. Ja se on myös metsälintu, koska esimerkiksi Ukrainassa on kaksi kurkki. Se on metsäkurki, sama kuin Suomessa. Ja toinen on etelän kurki, joka asuu peltossa. Joo, pellolla. Okei. Joo, pellolla. Joo. Joo. Okei. Pelkäätkö jotain metsän eläintä? Pelkäätkö Sorry. jotakin metsän Ah, eläintä? minä ei minä rakastan metsäeläimet. Joo, ei pelkää. Joo. Normaalioloissa ne eivät tee ihmiselle pahaa. Ne ovat Joo. Ja ystävällisiä. kun minä haluan etsiä joku eläin, se on niin vaikea, koska kaikki eläimet pilossa. Joo. Joo. Eli ne ihmiset ehkä pelkäävät niitä ja ne pelkäävät vielä enemmän ihmisiä, eli ne ovat Joo, joo. normaalisti Joo. piilossa. Ei ole helppo. Ketut on ehkä usein sellaisia. Kettu voi tulla aika Joo. lähelle. Joo. Ei ole helppo löytää niitä. Kyllä. Hyvä, kiitos. Kiitos, Polina. Onko taolla mielessä joku sana? Ei taida olla. Entäs Selin, onko sulla joku sana? Joo, joo voi. Joo, ole hyvä. Joo. Joo, minä voin kertoa, mitä metsähinki. Okei. Joo, kuka Mitä hän on, on? niin, mitä on hinki? Hinki, onko se sellainen voima? Voin kokkia, mutta ei voi kertoa, ei voi nähdä, eikä voi kokkia konkreettisesti. Mutta silti se on olemassa sellainen voima, joka kantaa ihmisiä. Jos metsässä on sellainen, tai onko se tuliko, voisiko se metsähenki tuli perinnöstä, tai tämä suvusta, tai tässä metsässä tapahtuu jotakin ihmeellistä, jotakin taianomaista. Sitten myös tuli sellainen henki, joka kantaa ympäristössä olevia ihmisiä. Tai semmoinen henki, läks minusta, jos minä menen metsään, ja minusta se metsähenki on juuri sellaista, että siellä saa olla vapaasti, siellä saa vapaasti olla. Ja sitten semmoinen tasa-arvo, tervetuloa kaikki ihmisiä. Tervetuloa, ja sitten tervetuloa kaikille, ja sitten sen tasa-arvoisuutta, siellä voisi olla henkinä ja sitten avainkatsomusta voisi olla myös se metsähenki. Ja metsähenki voi myös tämmöinen voima yhteistyö avaruuteen tai aurinko tai maailma. Okei. Ja maa, ja Joo. sitten niin tiukasti, ja sitten metsä kokonaisuutena, se puuna, sitten se muotoisi sellaisena vartija, joka Okei. suojelee tätä maata.
Okei, katsotaan mitä, jos mä laitan tähän metsän henki, niin tämä on ehkä niinku ennen kristinusko. Nämä ei nyt ole kyllä sellaisia kuvia, mitä täällä on jotain röllipeikkoja vaan, mutta katsotaan, olisiko täällä jotakin muuta. Metsän henki, katsotaan, olisiko tuolla Tapio. Tuossa on ehkä, tämä on niin kuin, oikein vanhana aikana, niin ainakin suomalaisessa kulttuurissa uskottiin, että metsässä on henki. Vähän mitä sä Tau puhuitkin siitä, että siellä on semmoinen spirit siellä, mutta suomalaiset usko ennen vanhaan. En mä tiedä, onko nämä kuvat nyt hyviä, mutta se on sellainen pakana ajan juhla tai niin kuin jumalia tai haltioita, joita asui metsässä. Et olisiko tuossa nyt metsän henki sellainen vähän kuin ihminen, joka suojelee metsää. Niin se on ehkä, mutta sulla oli aika villi kuvaus siitä, että minkälainen metsän henki voi olla. Ja joo, se voi olla ehkä nykyaikana sellainen, joka siellä metsässä on. Metsässä saa olla vapaasti ja sitten siellä kaikki ovat tervetulleita ja metsällä on jokin voima. Joo, ehkä se on moderni ajatus tuosta vanhasta metsän hengestä. Jos haluatte googlata Suomen oikein tosi tosi vanhaa historiaa ennen kristinuskoa, niin voit katsoa Tapio. Tapio oli sellainen metsän niin kuin henki tai metsän jumala oikein vanhassa historiassa, niin voit googlata ja katsoa siitä lisää tietoa. Mutta sitten siellä on metsässä, suomalaiset uskoivat paljon aikaa sitten, että siellä on kaikenlaisia haltijoita ja semmoisia, jotka suojelevat ja pitävät huolta metsästä. Onko myös olemassa metsäenkeli? Se on haltija. Oh, haltija, okei. Okay. Metsän haltija. Mitä se siitäkin... No, Tapio. Joo, siis Tapio on ehkä vähän niin kuin semmoinen pakanallinen jumala. Se on niin kuin semmoinen metsän isäntä oli. Mm. Ja sitten toi haltija on semmoinen, millä ehkä mä ainakin ajattelen, että sillä on vähän niin kuin siivet, että se lentää siellä metsässä ja huolehtii. Joo. Huolehtii asioista, että siellä kaikki metsässä on kunnossa. Joo, hyvä. No, sit kiitos Taolle. Kukas on seuraava? Kuka haluaa? Onko Martin? Löysitkö sanan? Haluatko selittää? Joo. Mikä minä voin puhua puun ikä. Kyllä, joo, se on mielenkiintoinen. Ja jos puu on leikattu, siellä voit katsoa, kuinka monta vuotta vanha se on. Siellä on renkaat tai kehät, en tiedä, mikä on oikea renkaat, sana. Vuosirenkaat. Ja vuosirenkaat. Ja voit laskea, kuinka monta renkaat siellä on, ja näin monta vuotta puu on. Saat tietää, kuinka monta vuotta vanha se on. Joo. Kyllä. Oletko, onko sulla, osaatko sä kaataa puita? Oletko kaatanut puita joskus? Joo, mä aika monta. Minun isä oli, mitä se on, metsänhautia. Joo. Hän työskeli metsässä ja hänen työ oli, että kaikki puut ovat terveellistä ja ovat hyvässä kunnossa. Joo, okei. Eli silloin sulla on paljon informaatiota siitä.
Joo. Joo, joo, kyllä. Mä kävin sunnuntaina mun isän ja äidin luona. He asuvat Valkeakoskella ja siellä pihassa oli sellainen tosi tosi iso vanha puu ja he kaatoivat sen viime kesänä. Ja me yritimme laskea viikonloppuna, kuinka vanha se puu oli. Sitten meillä oli yksi vanha valokuva, joka oli vuodelta 1940. Se oli niin kuin sodan aikaan. Ja se puu oli jo aika iso. Eli se oli yli 90 vuotta vanha. Ja me yritimme laskea niitä vuosirenkaita siitä. Se oli valtava se kanto. Kanto on se jalka, joka jää. Kanto. Tunnetko Martin sanan kanto? Mutta minäkin kirjoitan minun Google Translateissa. Jos en ymmärrä joku sanan juttuja, minä kirjoitan se minun muistokseni. Joo, tuossa mä avasin, toi on esimerkiksi kanto. Joo, mä Kun, ymmärsin. joo, kyllä. Niin joo, hyvä selitys, hieno selitys. Puun ikä, vuosirenkaat. Kiitos. Kiitos. Joo, onko vielä joku, onko, mä en ole ihan varma Selin, kerroitko sä? Joo, En kerro. haluatko kertoa? Sama voi lyhyesti kertoa. Joo. Mulla kaksi näistä sanoista herätti huomiota, ja yksi on koskematon metsä. Tietääkseni se on metsä, mikä on kasvanut ja säilynyt ilman, että ihmiset puuttuisivat siihen. Eli esimerkiksi siellä puita ei ole kaadettu tai niitä ei ole käytetty teollisesti. Ja sitten mä ihmettelin, onko ikimetsä vähän niin kuin synonyymi tähän sanaan. Eli se on enemmän kuin, mä enemmän kysyn, kun selitän, onko se synonyymi, koska se iki herättää mulla semmoinen ajatus, että se metsä on aina ollut siellä, että sekin on säilynyt pitkään ilman, että ihmiset koskisivat sitä tai näitä Joo. puita. Joo. Onko näin? Joo. Mä ajattelen, että siinä on sellainen ehkä näkökulmaero. Niin kuin sä selitit juuri tässä, että puita ei ole kaadettu tai niitä ei ole käytetty teollisesti. Eli siinä on ehkä se semmoinen funktio, että mitä sille metsälle ei ole tehty, jos puhutaan, että tässä on koskematon metsä, nyt tehdään uusia huonekaluja tästä metsästä, mutta sitten ehkä ikimetsä, se näkökulma on vähän eri. Eli silloin se on todella sellainen, että sieltä kukaan ei ehkä edes ehkä halua mennä sinne tai ei ole aikomustakaan, että sille tehtäisiin jotain. Et muuten mä ymmärrän myös, niin kuin sinäkin, että se on synonyymi, mutta ehkä vähän semmoinen, että se niin kuin funktio on ehkä eri, kun käyttää erilaisessa tekstissä voit käyttää ehkä toista sanaa ja sitten ikimetsä käy ehkä tämmöiseen niin kuin runollisempaan tekstiin tai ehkä sitten niin kuin, kun puhutaan oikein vanhasta metsästä. Onko sitten syynä kunnioittaminen, että ollaan nyt koskematta sitä metsää? Joo, ja siinä voi olla myöskin se, että tämä voi olla joku luonnonsuojelun elementti, että halutaan säilyttää joku metsä koskemattomana, niin silloin voidaan puhua. Mutta sitten ikimetsä ei ole sillä tavalla, siinä ei ole arvolatausta ehkä sillä tavalla kuin tässä koskemattomassa metsässä. En mä tiedä, oliko se hyvä selitys, mutta näin mä sen ymmärrän. Joo, parempi selitys kuin mä
Ymmärsin ainakin. Joo, hyvä. Hienot selitykset kaikista, mitä tarjositte. Haluatko joku kysyä jotakin näistä sanoista? Otetaan vielä tämän jälkeen yksi pikkutehtävä. Mutta vielä jos joku näistä on sellainen, mitä sun on vaikea selittää itsellesi tai haluat kysyä, niin voi. Joo, Ope. Mikä on synkää metsä? Joo, tämä esimerkiksi tämä ikimetsä voi olla synkkä metsä. Se voi olla sellainen, että kukaan ei ole koskaan hoitanut sitä. Ja siellä voi olla tosi isoja puita ja se voi olla niin kuin pimeä tai sellainen, niin kuin, että siellä ei ole siellä metsän, kun sä menet, kävelet siellä metsässä, niin siellä ei ole valoa. Siellä on niin isot puut ja se on jotenkin pimeä paikka. Synkkä on sama kuin pimeä. Okei. Semmoinen ehkä vähän pelottava tulee ajatus, jos mä sanoin, että se on tosi synkkä metsä, niin ehkä vähän pelkään. Täällä on saman dokumentti. Me ei katsota tänään näitä kaikkia, mutta mä laitan täältä viimeisestä kohdasta. Niin. Hei, muuten laita chattiin sun sähköpostiosoite, jos haluat, että mä jaan tämän muistion sinulle. Mä voin jakaa sen sinulle, jos haluat tunnin jälkeen. Niin täällä on tällaisia sanontoja metsästä. Mä laitan nämä tuohon teille. Eli joku asia menee päin puuta tai menee päin honkia, silloin se on tosi huonosti, se menee huonosti. Tai sitten mä voin sanoa, että painu suolle tai mene suksikkuuseen, niin se tarkoittaa, että mene pois. Sitten jos joku ihminen on puulla päähän lyöty, niin sitten hän on todella yllättynyt. Se on joku uusi asia hänelle. Mä voin joskus mennä pylly edellä puuhun, eli mä kiipeän jalat edellä, mä kiipeän sinne puuhun. Se menee vaikeasti ja sitten metsä vastaa niin kuin huudetaan, niin mä puhun tai teen jotain asioita ja sitten mä saan vähän saman takaisin. Se on symbolinen juttu. On paljon tällaisia metsäfraaseja. Mutta mä kerään ne teille tuohon. Tässä on viimeinen tehtävä. Ja ei puhuta 2 minuuttia, vaan nyt ihan lyhyet kommentit. Oletko sä samaa mieltä vai eri mieltä? Parasta Suomessa on luonto. Oletko samaa mieltä vai eri mieltä? Mila, mitä ajattelet? Joo, minusta Suomessa luntussa on parasta. Joo. Sä olet samaa mieltä. Joo, olin samaa mieltä kuin Filippiinillä. Okei. Okay. Yeah. Joo. Okei. Okay. Entäs Remi, sä olet nyt vasta tulossa Suomeen. Minkälainen mielikuva sulla on? Ajatteletko, että sä haluat nähdä Suomen luonnon vai onko joku toinen asia kiinnostavampi? Ja Suomi on tunnettu luonnon bonita. Mm. Ja Suomessa on paljon metsää ja järvi kuin Indiassa. Indiassa nyt on paljon kaupunkia ja on, ihmiset on tosi paljon Indiassa. Teillä ei ole tarpeeksi paikkaa ihmiselle. Sen takia
ihmiset katoavat metsää, luon näille. Joo, eli he haluavat nähdä luontoa vai? Joo. Se on. Mutta on, Suomi on upea maa suojella metsää. Joo. Idea on it's a on protection protect Joo. How to protect Joo. Joo. Metsän suojelu ja se on globaalisti myös tosi tärkeä, että ilma pysyy hyvänä. Joo, okei, hyvä. No entäs Martin, mitä mieltä sä olet? Onko Suomessa luonto parasta vai onko joku toinen asia vielä parempi? Minun mielestä Suomessa on tosi kaunis luonto, mutta en voi vertailla, koska ne ovat eri asia, ei voi vertailla esimerkiksi luonto ja en tiedä mikä toi. Palveluja? Ja tietä, koska Suomessa on myös tiet ovat tosi hyviä, ei voi, kyllä, ei ole rinkkiä, mutta ei voi vertailla luontoa ja tietä. Kyllä, tämä on hyvä pointti. Joo, ne ovat eri asia, mutta minun mielestä Suomessa on tosi kaunis luonto. Joo, kyllä. Ja varmaan kukaan ei ole eri mieltä siitä, mutta se, että mikä on parasta Suomessa, niin ei kaikkien mielestä se luonto ole paras. Se voi olla vaikka hyvät tiet, hyvä infrastruktuuri, hyvät palvelut tai se voi olla joku, mikä vaan asia. Eli joo, hyvä, kiitos, hyvä pointti. Entäs Polina, oletko samaa mieltä vai onko joku muu asia Suomessa numero yksi? Minulle parasta Suomessa on luonto, koska minä pidän luonnosta paljon. Ja, mutta Suomessa on paljon hyvää. Se on turvallinen ja rauhallinen maa. Ja täällä on erittäin hyvä asua. Mutta joo, luonto on todella kaunis ja suomalaiset on ovat mitä se on hyvin huolissaan luonnon suojelusta. Joo. Kyllä. Joskus jopa vähän liikaa, vähän kun seuraa lapsia, niin heillä on hirveä stressi siitä jo ihan pienestä, niin se voi olla myös ehkä lapsia pitäisi suojella vähän siltä stressiltä. Hyvä, kiitos. Haluaako joku vielä kommentoida tätä vai olemmeko me valmiit tänään? Kello on jo vähän yli 7. Haluaako joku vielä sanoa? Joo, Suomessa minussa on paras maa mulle, koska mä hakin mun perheen kaikki yhdessä. I bring all my family here. Joo. Joo. Joo, ja sitten koulutus on hyvä. Schools. Suomessa. Ja erityisesti koulutus on hyvä. Joo, joo. Joo. Voin joo. Hakea
Ammateihin, Joo. joo. Eli se Hyvä. ehkä koulutus on monelle se numero yksi. Joo. Kyllä. Hyvä. Kiitos Mila. Onko vielä? Haluatko joku kommentoida? Nyt näyttää ihan hiljaiselta siellä. Hei, sitten kiitän kaikkia ja mä otan teidän sähköpostit tuosta, mä jaan teille dokumentin, jos haluat katsoa sitä jälkeenpäin. Niin oikein hyvää Joo. perjantai-iltaa ja oikein hyvää viikonloppua ja pidetään lämpimät vaatteet, jos mennään metsään. Joo, kiitos kiitos paljon Ope. Kiitos. Hyvää viikonloppua kaikille. Hyvää viikonloppua. Kiitos. Hei hei. Paljon. Hei hei. Moi moi. Kiitos. Hei hei. Hyvää iltaa.